Joo, kynät. Kynät sauhovat täällä ja kerrottakoon tuosta, kun 800 metrin loppukilpailu on alkamassa, niin Oskari Lehtonen ei tähän osallistu valitettavasti. Rata 7 tyhjänä, joten satasen pronssimitalisti on sivussa tästä 200 metrin kilpailusta. Joten ulommalla radalla Elias Aalto, Simpon varjarna, 21-27 tällä kaudella oma ennätys. Oskari Lehtonen siis sivussa. Viljami Kaasalainen tässä siirtynyt 400 metrille. Hallitseva mestari tuolta sataselta, mutta nyt keskittyy pidemmille matkoille. Oli kakkonen 400 metrillä. Rope Saarinen, satasen neljäs. On tämän matkan voittanut myös tuossa parisen vuotta sitten. Kova meni ja 200 metrillä. Samuli Samuelsson, hallitseva mestari. Satasen kakkonen jo täällä Kalevan kisoissa. Samuel Purola juossut tällä kaudella tuon ennätyksensä Jyväskylässä 20.79. Meneekö tänäänkin alle 2.1? Se nähdään kohta. Ja satasen mestari siis jo Kalevan kisoista. Ottaako tuplat Purola? Mitä tekevät Samuelsson, Saarinen, Kaasalainen, kumppanit, Aleksi Lehto tässä. Seinäjoen urheilijat ja sitten vielä sisäradalta Sampo Kiviharju, Hämeenlinnan Tarmo. 21.66. Purola hakee tuplaa. Samuelsson haluaa tuon viimevuotisen mestaruutensa ehdottomasti uusia. Satasella Purola ykkönen, Samuelsson kakkonen. Sama pipo päässä kuin satasella. Joo, niinhän Samuli tuossa eilen totesi, että aina kun muistaa pipo laittaa päähän, niin se on tavaramerkkinä. Kiviharju, Lehto, Purola, Samuelsson, Saarinen, Kaasalainen, Aalto. Niin, ja siitä liikkeelle. Ja hyvä 21 sekunnin alitus siis Purolalta jo tältä kaudelta tullut. Ja vakevasti hän myös aloittaa. Ja Samuelsson tulee myös todella hyvin. Samuelsson tuossa kärjessä on ja tulee todella hyvän näköisesti. Samuelsson kärjessä. Sitten lähtee Purolan hyvä rullaus. Ja Purola tulee voittoon myös tässä. 200 metrillä tulee todella kovaa Purola. Noin! 20.81. Hieno upea aika. Jää vain pari hassua sadasosaa tuosta ennätyksestä. Yhden sadasosan jää ennätyksestään. 20.80. Purola SM-kultaa. Samuelsson kakkonen. Saarinen ottaa pronssia. 21.27. Samuelssonin aika 21.12. Samuel Purola komeasti alle 21 sekunnin. 20.80. Ja tuplamestari Kalevan kisoissa satasella sekä 200 metrillä. Samuel Purola, hieno Kalevan kisa viikonloppu hänellä. Ja tuossa näytti tuossa, kun miehet tulivat tuolta kaarteesta ulos, että Samuelsson on niin kuin vahvassa vedossa ja hänkin on niin kuin erittäin hyvän lopun omaava. Ja tässä nähdään hyvin, että hyvin miehet tulee tuolta kaarteesta ulos, mutta tästä kun lähtee nyt sitten Purolan veto, niin on kyllä erittäin hienon näköistä juoksua ja irtonaista menoa ja Samuelssonilla nyt tuossa noin viimeiset 10 metrit, niin ei ihan parhaalla mahdollisella tavalla tullut loppuun. Purola, Samuelsson, Saarinen ja sinne kirii vielä sitten Elias Aalto neljänneksi. Kaasalainen on viides, Kiviharju kuudes ennätyksellään 21.58, Aleksi Lehto seitsemäs 22.12. Samuel Purola, tuplamestaruus. Sadasosan päähän tuosta omasta ennätyksestään. Upea, hieno juoksu Oulun Pyrinnön urheilijalta. Piippuhyllyllä takasuoralla oli aika maltilliset tuuletukset Samuel Purolan isävalmentajalla Mika Purolalla. Miltä tämä maistuu, tämä toinen kulta jo näissä kisoissa? Hyvältä maistuu, että
yhtään Kalevan kisakultaa Samulilla ei vielä ollut ja nyt on kaksi, että hyvältä tuntuu totta kai. Teillä on mennyt yhteistyö tosi hienosti. Tietysti siinä on ollut pomppujakin matkalla. Miten summaisit sitä? No, ne pomput on nyt voitettu ja enimmäkseen oli tuolla niin sanotusti terveyspuolella semmoista, mille nyt yksinkertaisesti ei mitään mahtanut, mutta homma on nyt kunnossa ja kaikki rullaa. No tästä sitten seuraavaksi Euroopan tasoa hätyyttelemään. Miten se onnistuu sitten? No jatketaan tällä samalla kaavalla, että Samuelin taustallahan on iso joukko, että en minä ole ainut, joka siinä pyörii, että siinä on lääkäriä, fyssaria, hieroja ja minun apuna on sitten parikin kokenutta valmentajaa, eli siellä on Jukka Härkönen, joka nyt ei tietenkään aktiivisesti valmenna, mutta tietää kyllä pikajuoksusta niin paljon ja tehdään todella paljon yhteistyötä ja sitten tietenkin Petteri Jouste Uroliiton puolesta, että mä oon tullut siihen lopputulokseen, että ei kenenkään valmentajan pidä yksinään valmentaa, vaan etsiä semmoisia hyviä tsemppareita sinne taustalle toimia. Kiitos ja onnittelut. Isot onnittelut Samuel Purolla toisesta mestaruudesta tänä viikonloppuna. Isäsi ajatuksia kuultiin jo, hän on valmentanut sinua ja veljäsi aina. Haluatko tuoreeltaan lähettää terveisiä tuonne katsomon puolelle? No kiitoksia coachille, että on saanut mut näin hyvän kuntokauden tärkeimmällä hetkellä. Vielä kakkosaikaa saisi hilata vielä alaspäin, että kunto on kovempi vielä mitä kello tänään näytti, että ei ollut paras fiilis jaloissa, mutta kuitenkin sain tuollaisen ihan ok juoksun aikaiseksi. Uhkuit itseluottamusta jo ennen kisoja. Sanoit, että harjoitusten perusteella sä tiesit olevas kunnossa. Mistä sen tietää? Sen tuntee, että alkaa saamaan irti ja juoksun löytyy semmoista helppoa rentoutta ja se tuntuu kevyeltä nimenomaan. Eilen satasella käsi pystyyn jo hyvissä ajoin ennen maaliviivaa. Tänään se jäi tekemättä. Oliko ennätys mielessä? No kyllä mä odotan aikaa lähiauttomasti hakemaan. Vaikka SM-kisat onkin, niin nimenomaan kakkoselta haluan sitä hyvää tulosta. Se ei eilinen satane ehkä palvelu sitä parhaimmalla mahdollisella tavalla, mutta kyllä tämä niinku uran toisiksi kovin aika lämmittää silti, kun hela tuntuu, että ei ole se paras vire. Kiitos. Kiitos.